Tällä videolla mä näytän, miten mä yllätän asiakkaan 100 euroa edestä ilmaisella hyppytunneella, esinnyn Taekwondon MM-kisoissa ja me otetaan Lukan kanssa KPS ja haastetaan toisemme tekemään tuplia yli 3 kierteellä. Tilaa kanava ja nauti videosta. Come on! Huomenna me esiintään Taekwondon MM-kisojen avajaisseremoniassa. Nyt mennään treenaamaan vähän sitä keikkaa varten. Paitsi eihän täällä olekaan ketään. Hei, treenakka. Soundchecki. No niin. Mestoille löydetty. Tässä kohtaa saatiin pieni briefi huomisista aikatauluista. Ja totta kai täytyy heittää muutamat lämpökombot siinä lämmittelyn aikana, koska on niin harvinaislaatuinen tilanne, että meillä on näin mahtava, pehmeä tataami esiintymisalustana, koska normaalisti se on asfalttia, joten ai että tuntui hyvältä. Sitten vedettiin Takomon kanssa yksi lämpöveto ja tsekattiin, että kaikki valot ja äänet on kohdillaan. Ja ai vitsi. Aivan mahtavaa huomenta. Kello on noin 7.25. Nyt on herätty. On semmonen energinen fiilis. Vetäisin smoothien ja kahvin tuossa. No itse asiassa kahvi mulla on tässä. Tällä lailla nätisti höyryää. Mulla on semmonen fiilis, että tästä tulee hyvä päivä. Eikä lähetä kohti Taekwondon MM-kisojen avajaisseremoniaa. Nyt täällä ollaan. Pikkusen alkaa jengiä ole jo katsomossa, ja mutta ne eivät ole vielä lämmenneet, mutta me tullaan se tekemään. Show on ohi ja hyvä fiilis. Pian joku saa pata. Jep, nyt alkaa kisat. Täällä on yli 110 tuomaria näissä kisoissa. Ja aika monesta maasta. Kuten tuolla lippuja näkyy tausta. Seuraavaksi lähdetään kohti Trampolipark Wildiin. Ja kuka meillä täällä on? Meillähän on täällä itse Luka Christian. Pitkästä aikaa videolta. Kyllä, kyllä. Tiedätkö, mulla on haaste. Haluatko ottaa haasteen vastaan? Haluan, totta kai. No sit mennään tonne Olympiatrampoille. Pau, ja nyt ollaan täällä Olympiatrampa-alueella. Ja nyt me otetaan Lukan kanssa semmonen haaste, että katsotaan kumpi keksii enemmän tuplavoltteja tonne monttuun, niin että yhteen suuntaan saa tehdä ainoastaan yhden tuplan, mutta voit yhteen suuntaan saa tehdä ainoastaan yhden tuplan, mutta voit tehdä uudestaan esimerkiksi taaksepäin tuplan, jos lisäät siihen yhden kierteen lisää. Eli esimerkiksi tuplaväkin saa tehdä, mutta sitten seuraavan kerran, jos haluat taaksepäin tehdä, niin sun pitää tehdä tuplaväkkiin yksi kierre lisää ja sitten sen jälkeen kaksi kierrettä lisää ja näin poispäin. Ja samaa tuplaa ei saa toinen meistä tehdä, eli katsotaan kumpi keksii. Se, joka jää viimeisenä silleen, että en keksi enää tuplaa tai ei pysty tekemään enää, niin se kohtaa sitten tappion. Lähdetään tekemään. Lähdetään tekemään. No niin, ja tuttuun tapaan KPS:llä alkaa ja katsotaan miten käy. KPS. Sasa toittaa. Yes. Minä aloitan. Alright, ensimmäinen temppu, minkä mä tuun tekemään, on tuplabäkki. Aloitetaan easy. Nyt tulee oveksin tupla. Ja kevyt on tupla. Se on stikki melkein. Melkein. Tehdään fliffus eli tuplavoltti kuorikkiäri. Eli nyt jos sä teet eteenpäin seuraavan, niin se pitää olla puolella toista kierteellä. Tää. No niin, se on.
Onks se tolleen mun? Joo. Joo, mä otan vähän haastetta tähän sitten enemmän. No seuraava tupla, mä pidän vielä easynä, koska tää pahenee koko ajan. Tuplan Supermanille, silleen, että mä teen Supermanin siinä välissä. Kyllä. Vitsi, ei tullut pystyyn, mutta ei se haittaa. Ei haittaa. En tiedä yhtään, mitä tässä nyt tehdään, mutta tehdään tupla sain, sen mä tiedän. No niin. Ui. Sinne meni meikäläisen muuten tuo niinku perus tupla side. En mä keksi mitä, paitsi jos mä teen, meneekö tupla loopi niinku sivuuttaa volttina? Vaikka se, no periaatteessa. Ehkä joo. Toki kyllä vähän ehkä side. Ehkä, tai en tiedä. Tilanteessa, jossa kilpailija epäonnistuu omassa tempussaan, vuoro siirtyy seuraavalle ja temppu jää käytettäväksi myös toiselle kilpailijalle. Seuraavaksi otetaan tupla fungi. Hoo, tuo on muuten... No joo, kyllä se menee. Oh my! Mut se meni. Luka oli ovella, mä en edes ajatellut, että tupla fullinkin voisi tehdä. Koska erilaisia tuplia. Hän tässä niinku... Luka is smart. Alright. Mä tässä hetken aikaa pohdin, että mitähän mä tuun tekemään. Niin, nyt mä lähden tekemään taaksepäin uudestaan. Ja nyt tehdään back in full out. Ei vittu. Kyllä se taisi olla. Huhhuh. Se vähän jännitti, mutta mä luulen, että kohta jännittää vielä enemmän. Mä aloitin tän vaikeesti, eli mulla on 1,5 kierrettä, eli en voi tehdä nyt voltti 1,5 kierrettä, joten tehdään Rudy in back out, eli 1,5 tää backki. Noniin. Seuraava sit Rudy in full, niin se ei oo oi, olipa nätti. Oli nätti. Se on sit taas meikäläisen temppu ja tuota full in front out. Joo, sen mä teen. Joo. Kyllä. Otetaan tupla flat spin. Joo. Sehän voi tehdä. Kyllä, kyllä. Trampoliinilla, samalla trampoliinilla, kaksi ei saa olla. Pystyykö tässä suolata? Silleen, että jos sä oot tehnyt back in fullin, niin pystyykö mä tehdä back in vaikka tupla fullin? Käytännössä. Pystyt. Äijä rupes heti miettimään suolauksia. No, mitä vaan voittaa. Aina pitää olla plääni. Mulla ei oo plääni. Sidin koko kierteen. Okay, kierrät sinne loppuun. Hyvä! Kyllä. Twisti side. Mikä? Sidi, twisti side. Oo. Tämähän on nähty trampoliparkin myös TikTokissa. Toivotaan, että se menee. Ui, ja oli nätti. Kiitos. Sillä mennään. Millä sitten mennään? Minä keksin. Mä käytän Lukaan omia aseita tässä hyödyksi. Luka teki tuplafullin taaksepäin. Mä teen tuplafullin eteenpäin. Tilanteessa, jossa kilpailija epäonnistuu omassa tempussaan... Mitä? Ai sä teet ton samaa? Miks mä vois tehdä? No voit tehdä. Mä en tiedä mitä mä sekoisin. Nyt kyllä hieman kyrsii. Minä en nauti tästä. Se on full in full out. Oi oi oi. Kyllä. Tupla vertical twist. Hei, mistä sä vetelet näitä? Tämähän on. On. On se tupla. No tee trampa. Joo. Luka ei pelaa rehellistä peliä. Toi on vaan tällaista kikkapeliä. Että... Niin. Elikkä uutta temppua Aleksilta. Katsotaan miten menee. Vähän jännittää. Mä teen full in full outin eteenpäin, mutta en... Mä en oo varmaa, kun mä ikinä teen. No, mä en tiedä yhtään siis mitä Aleks tekee. Mä en tiedä pitäisikö se temppu aina koolata ennen kuin tekee, mutta... Mä teen full in full outin eteenpäin. Ei oo niin totista.
Joo, kyllä. Eli... Eipä hauskan tuntuu. Vaan. Nyt tähän koks puoli, eli voltti koks puoli kierrettä. Ui! Kyllä. Tuli heittämällä, mutta seuraavat onkin sitten, että... Seuraava on sitten 3,5. 3,5. Nyt Luka hävisi jonnekin. Sillä on saletti joku suunnitelma taas tähänkin hommaan. Sieltä se saapuu. Mutta... Aivan eri vaatteet, mitkä oli äsken. Joo, nyt on sendi tukka ja sendi asu. Eikö lähdetä tekemään? Minä otan nyt oman temppuni takaisin. Tuplaluuppi. Tää on nyt, tämä suuntahan ei ole siis eteenpäin eikä sivulle, vaan tämä on niinku eteen sivulle. Vähän niinku Luka on tehnyt näitä tuplaflättäreitä ja muissa akselissa tuplia. Lasketaanko vai? Ei. No, olisi kyllä paljon paremmin. No, Luka toimii nyt tuomarina, onko se? Tähän on selkeästi paras näistä. Ja kyllä mä voin laskea se, ei se on niin tiukkaa. Okei, no niin. Seuraa lasketaan. Come on. Silloin kaksi kierrettä taaksepäin, niin nyt tehdään tuplafulli, eli kaksi kierrettä ja siihen backiperään. Tosiaan, koska tämä pelihän on tuplapeli, niin mä ajattelin alkuun, että se on vaan tuplavoltteja. Sitten Luka löyti taas Madon reijän ja teki tuplafullin, niin nyt jotta se voi jatkaa tätä tuplafullin juttua, että se pysyy tuplana. Koska jos nyt lisätään yksi kierre, se on triplafulli, niin nyt Lukan täytyy tehdä tuplafullin back out, että se on tupla. Ja sitä nyt ei ole vielä tehty niin. Mä voin luvata, että kukaan teistä ei ymmärtänyt tästä yhtään mitään, mutta nyt tulee. Okei, nyt mun pitää tunnustaa. Mä alan olla kyllä aika finaalissa. Mutta mä voisin koittaa eteenpäin fulliin tupla full outtia. Not a chance, but we go, we send. Järttää voltti. Mitä? Ei mä lähdin liian myöhään. Jäi pikkasen vajaa. Aika paljon. Mulla on 250 tekosyytä, miksi tuo ei mennyt. Vielä vähän kikkailaa. Voi vitsi, nyt mennään. Me ei enää näitä kikkoja. Mä oon tehnyt side twisti sidein, joten nyt mä teen joko tupla sidein ja siihen kaksi twistiä, tai sitten side tupla kierre side. Mä en itse asiassa ole vielä päättänyt. Aha. Mä oon tossa... Ok, ehkä mä otan tämän. Sieltä tuli tupla side, tupla twisti. Siis täytyy nyt kyllä myöntää, että se Luka pelasi fiksusti tämän. Luka is smart. Koska se rupesi kikkailemaan tuolla tuplasanalla, että tuplafullia ja... Nyt mä pystyn tekemään moneen temppuun niitä tuplia. Kuoleksi mitään näitä triploja. Mulla on kyllä varapläni myös. Että jos Aleksi tekee jonkun, niin sit mä aina teen siihen niinku suoraan. Niin sit käytännössä ne tulee mulle ne temppu. Okei, nyt me tehdään silleen, mä otan mun viimeisen oljenkorren, mä koitan tota uudestaan, mutta jos se ei mene, niin olen epäonnistunut 2 kertaa putkeen ja sitten peli on ohi minun osaltani. Tästä ei tule nyt enää loppupäivänä mitään. Kyllä mä haluaisin, että tää onnistuu, joten tuota, nyt vaan täysiä, niin kyllä se tulee sieltä. Mutta kuulit äsken, että Lukalla on kaikki juonet minun niskan päälle, niin tämä on ihan höpö. Me halutaan, että täällä tulee onnistumisia. Me halutaan, että on hauskaa. Me halutaan, että haastetaan itseämme. Ja kyllähän tässä nyt, kyllä me tää otetaan. Mä lähdin Rudin! Se oli lähellä. Ei ollut! Ei se nyt. Mä vihaan tätä. No. Mut se oli lähellä. Ei ollut. Tämä on karvas tappio. Ja muistan tämän ikuisesti. Kiitos hyvästä pelistä. Kiitos, että haastoit mua. Peli. Ihan tyhmä peli. Tätä ei pelata enää ikinä. Ei vaikka tulisi 100 kommenttia, että uudestaan. No niin, katsojat kommentoikaa, haluatteko näitä lisää? Ei tule.
Mä halusin lähteä kokeilemaan tuplasaidia ja tripla twistiä. Mä tein äsken tuplaa, mä en oo siis sitä ikinä tehnyt. Niin tota noin, niin. Mutta kiitos ylipäätään hyvästä kisasta. Kiitos, että Aleksi haastoi mua ja mä haastan Aleksia. Ja tota noin, niin laittakaa kommentteja, jos te haluatte jotain haasteita. Tai että mä ja Aleksi yhdessä haastattais joku. Mites se? Okei, eli nyt on tulossa finaalibängeri. Tämmöstä temppua. Mä en oo nähnyt ikinä varmaan livenä, joten nyt katsotaan. Kommentoi videoon ja laita like pystyy, jos Luka pystyy tähän. Kyllä. Pitäis mennä, vaikka siellä ei ole mikään cleanei. Se on siinä. Kyllä, erittäin kova. Hau, no niin. Nyt on muutama päivä mennyt tästä tappiosta. Ja olen toipunut ärsytyksestä, mutta nyt ollaan syyslomaa riennoissa. Ja tultiin kurkkaan tänne Trampoline Park Wildiin, että mikä meininkiä. Jos mä oikein innokas on, niin tänään koitetaan yllättää joku. Tässä mulla on Trampoline Parkin 10-kortti ja sen arvo on 100 €. Täällä pääsee hyppii 10 kertaa Trampoline Parkkiin. Katsotaan. Mä saatan antaa tää jollekin tänään. No niin, nyt ollaan täällä trampoliinialueella. Tää trampoliinialue ihan reunassa. Nyt ensimmäinen, joka tulee sanomaan jotain, saa tämän. Katsotaan. Mä käyn istumaan tähän. Ja tää on 100 €. Ja tää annetaan nyt jollekin tänään täällä. Mä oon vähän naamioitunut. Mulla on vähän tämmönen erämies tota, asuu, mutta ei se mitään. Haittaako sä, jos sä näet videolla? Ei mitään. Joo, mietin, että mä istun tässä. Mulla oli tämmönen 10 kerran kortti, ja mä sanoin, että jos joku tulee tässä sanomaan mulle jotain, niin sä saat. Oleva. Ei mitään. Noin. Sieltä on 10-kortti annettu eteenpäin, ja ei mitään. Tulkaa trampoliparkkiin. Kiitos, kun katsoit video. Nähdään taas.